Hei kaikki! Mitä teille kuuluu? Kiitos ensinnäkin Tapille kutsusta tänne ja kiitos tuomaristolle, että olette katsomassa. Ja kaikille muille, jotka ei ole välttämättä vaan soittamisen takia täällä, on kiitollinen yleisöstä ja tästä mahdollisuudesta. Tänään mä tein jotain, mikä inspiroitui siitä, kun mä olin viimeksi täällä. Niin, eli tämä on oma kappale. Tämä nimi on Seuraa ja tuli sellaisesta jonkinnäköistä pakosta, kun mä näin, miten kovaa tasoa täällä oli viimeksi. Ja sitten siellä tehtiin sellaisia asioita, mitä mä sanoin, että hei, mäkin osaisin tehdä tuolla. Että mä halusin kokeilla, että miten mä saan tämän kaiken menemään yksin. Joten toivottavasti nautitte. Kiitos. Thank you.
teksti, tää on niin sikki, et sun on parasta hakee kamera nopeammin kuin Axel Smithi. Näin nuorena sitä kyseenalaistettiin, kunnes vähitellen ajattelu ulkoistettiin. Siirrettiin ajatukset taholta taholle, heikkoja vahvoille. Mun nuoren tiedän, että pisti koljatikin tiukoille. No mutta hei, me kaikki mukavasti tiedetään niin paljon, mut jos mä kysyisin sulta, osaatko sä kertoa, mikä sun elämässä on merkityksellistä? No mä väitän, että me luomme sen, me nimittäin teemme toimemme, ja siitä voi syntyä tulevaisuus, joka päässä luokse me pääsemme. Olenko väärässä, kun mä sanoin, että mä hukas? No keskinkertaisuus se tulee nesteenä, ja me niin mielellään luomme sen. Mutta kun menee puolelta puolelle, sano sanoja, ja toivon, että joku kuuntelisi huolen, jää huomaamatta se vastuu, joka olisi tuonut mukana lahjana. No niin, ja mulle sanas on ainakin se yksi ihana mana, se joka saa teitä käyttämään, ja se joka saa mun tinkaamaan hashtag Nirvana. Mut sulla on selvästi mun mielestä kaksi vaihtoehtoa, joko seuraa seuraaja, tai sitten tehdä jotain timanttia. Mutta se on teidän päätös, ja väitän, että sitten kannata syyttää tätä musiikattia. Kato vasemmalla, katossa on ikea. Joka suunnasta sun koetet on ohjataan. I won't get on to drop now. Even if you're blind, you can still see my prophecy. My destiny to overthrow those on top of me. Bitch, man, niggas in the bullshit. Fuck, my last boss can bust for me. I'll touch for me. Operata, seura, seura, yeah. Operata, seura, seura, paljon hienoja ihmisiä täällä. Oikeasti merkkasi mulle paljon saada olla täällä mukana. Kiitos paljon ja seuraavaan kertaan.